Oulu Mining Schoolista löytyvät palvelut koko kaivostoiminnan elinkaareen. Aina löydetystä malmikivestä kaivostoiminnan loppumiseen saakka ja vielä 40 vuotta sen jälkeenkin. Oulu Mining Schoolissa on maailman ainoa yliopistossa toimiva jatkuva toiminen rikastuslaitos. Täällä on kaivosprosessivesien puhdistus- ja kierrätystutkimusyksiköt sekä Hopkinsin tykki, eli malmin räjäytyksen tutkimuslaite. BioSO4 on kansainvälisten vastuullisten rikastuskemikaalien ja jauhin kuulien valmistajien jakelija Euroopassa. Ja olemme lisäksi ratkaisseet paljon sitten asiakkaiden vaahdotuksen ja rikastuskemian haasteita. Oulu Mining School on ollut meidän pitkäaikainen strateginen partneri alusta alkaen ja olemme heidän kanssa tehneet paljon pohjatyötä meidän tuotteilla. Että käytännössä meidän tuotteita ollaan täällä ensin laboratoriossa tehty ensimmäiset askeleet koevaahdotuksina ja sen jälkeen tässä erinomaisella minipilotilla olemme jatkaneet sitten tuotteet kaupallisesti valmiiksi vietäväksi tuonne sitten vientimarkkinoille. Heti yritystoiminnan tai liikeidean alussa me palvelemme koko elinkaarella kestävän kaivostoiminnan mukaisesti yrityksiä, onko ne sitten kaivosalan yrityksiä tai sitten teknologiateollisuusyrityksiä. No tietysti toiminnan tavoite on tuottaa kansainvälisesti korkeatasoisia koulutettua työvoimaa, lähinnä diplomi-insinööreitä ja tutkijoita elinkeinoelämän tarpeisiin sekä sitten perustutkimuksen edelleen eteenpäin viemiseksi omia tutkijoita, väitöskirjoja, väitöskirjatutkijoita kansainväliseen tarpeisiin. Tuotteen testaaminen aidossa teollisessa ympäristössä tuo yritykselle merkittävää etua, kuten myös se, että yhteistyössä Mining Schoolin kanssa tuotekehitysaika lyhenee. Oulu Mining School on yksi syy sille, miksi olemme pystyneet kasvamaan noin 100% vuosivauhtia tälle nykyiselle 2-3 miljoonan euron liikevaihtotasolle. Ja erittäin tärkeä palanen meidän yhteistyössä alusta lähtien. Palveluihin pääsee helposti käsiksi. Ottaa vain rohkeasti yhteyttä.